Vuonna 50 ennen Kristusta valloitettuaan Gallian, Egyptin ja Hispanian Caesar tuo Rooman nimen aina Britannia-nimiselle saarelle saakka. Uskomatonta! Jumalat ovat puolellani! Mahdammeko pystyä pitämään puolemme ikuisesti? On kuitenkin eräs kylä, joka on onnistunut tuossa urotyössä. No niin, Poppiks, nyt on aamu. Maalla noustaan aikaisin. Joo, mutta minä tulen Parisiumista. Ja siellä menen tähän aikaan nukkumaan. Hauska tutustua, kättelemmekö? Obelix! Kiva, että lähdemme Britanniaan. Heillä on siellä ihan uusia roomalaisia. Tulemme pian takaisin. Tervetuloa Londiniumiin. Kuulin, että kaikki brittinaiset ovat rumia, mutta hän on hyvin viehättävä. Hän on nätti ja tuo mustamekko sopii hänelle tosi hyvin. Minusta tuntuu, ettei hän pidä minusta. Haluatko siis miellyttää neitä? Pieni lahja ilahduttaisi. Gallialaiset ovat nousseet maihin ja heillä on salainen ase tynnyrissä. Erinomainen uutinen. Eikö totta, pikkukullat? Mitä sinä taas teet? Minä maistoin vaan. Ihan pikkusen ei paljon. Kutsutaan palkkasoturit, normaalit, joilla on se erityinen ominaisuus, etteivät he tunne pelkoa. Senkin pelle lauma! Päästä irti! Pelottele! Eikö olekin hieno tilanne, pyöveli? Tämä on tosi kiinnostavaa, koska jos kerran elämässään tapaa pyövelin, niin se on silloin usein viimeinen kerta.